Beagle on rotumääritelmänsä mukaisesti iloinen ajava koira, jonka pääasiallinen tehtävä on jäniksen ajaminen hajujälkeä seuraamalla. Suurin osa suomalaisista beagleista hankitaankin metsästyskäyttöön ja valtaosalla beaglein hankkijoista on mielessä jänis- tai rusakkojahti. Ja mikäpäs siinä, sellaisiin töihin Beagle on omiaan soveltuen sekä yksin metsästävälle että seuruejahtiin. Jos mainitaan sana jäniskoira, taitaa useimmille tulla mieleen Suomen ajokoira. Vaihtoehtoja löytyy kuitenkin myös muista roduista. Monesti kuulee sanottavan, että Beagle soveltuu isoa ajokoiraa paremmin pienialaisille metsästysmaille hitaamman ajotapansa vuoksi. Uskomus on osittain totta, osittain tarua. Ajava koira ei aja näöllä, vaan joutuu seuraamaan pakenevan riistan hajujälkeä. Jotkut koirat pyrkivät mikäli olosuhteet sen sallivat haistamaan ajettavan jäljen ilmasta toisten pelatessa varman päälle noukkien hajut maahan jääneistä jäljistä. Useimmat beaglet osaavat käyttää molempia tapoja ja ajovauhti riippuu suuresti tilanteesta. Kun hajuvana on selvä, pistelee Beagle helposti tossua toisen eteen 15 kilometrin tuntivauhtia. Mutta olosuhteiden ollessa hankalat joutuu koira pistämään nokkansa maahan ja vauhti putoaa puoleen ja jopa sen alle. Mutta samat ongelmat on isommillakin ajureilla, ajovauhdin ratkaisee vainuamistapa ja hajuaistin tarkkuus, ei jalkojen pituus. Ja vielä nopea ajuri ei useinkaan ole se paras, kohtuus on ajonopeudessakin paikallaan. Täällä, siinä mikä se oli. Semmonen. Hyvä. Jee.